Moikka taas kaikki katsojat. Olisi taas aika tehdä vähän videoja ja tutkia niin tällä kertaa tommosen Boschin puuttosaha, rosvosaha, semmoistakin nimeä tulee käytettävän, niin tutkimista, että miksei se toimi. Tuossa näkee vähän mallikoodia ja tuo takapuolelta vähän enemmän lisää. Nyt on semmoinen pieni ongelma tämän koneen kanssa. Mulla ei ole Boschin akkua. Kenelläkään lähipiiristä ei löytynyt Boschin akkua. Niin eikä mulla ole kyllä adapteriikaan, että sais Makitan tai Devaltin akkuu tuohon kytkettyä, mitä mulla sit löytyy. niin katsotaan, jos mä saisin itse vähän johdoteltua sitä jompaan kumpaan akkuun kiinni ja sais testattua, että mikä sitä kiusaa, mutta niin silloin kun mä ton hain sain käteen, niin vehkeen omistaja näytti Boschin akun kanssa, että se ei tosiaan toimi eikä tee yhtään mitään, mutta koska hänellä olisi taas muuten tarvetta niille akuille ja laturille, niin ei nyt pystynyt jättämään, mutta katsotaan, jos me päästäisiin tuosta vähän selvyyteen, että miten sitä voisi nyt testata ilman, ettei siihen sopivaa akkua ole. Ja mä pistän kameran telineeseen ja avaan vähän ruuveja tosta, että nähdään tonne sisälle ja katsotaan sitten, mitä sieltä sisältä paljastuu ja mietitään sitten sen jälkeen taas jatkoin, miten edetään. No niin, siellähän alkaa konetta löytymään sisältä. Noin. Nyt on sitten se seuraava, että täytyisi tosta sitten vähän saada mittailtua, että missä se sähkö kulkee ja missä se taas ei kulje. Täällä ei nyt ainakaan äkkiseltään ei näy mitään sen ihmeellisempää. Hiilikone. Hiiltä näyttäisi olevan, tai sitten hetkonen, toi yksi hiili ainakin näyttäisi olevan tuolla melkein pohjissaan, että voisikohan syy alkaakin löytymään jo ihan siitä, mutta katsotaan, mä sovittelen vähän tuohon akkuun kiinni ja katsotaan saadaanko sitä tutkittua, että minne asti se sähkö tulisi, että tuleeko se tuonne hiilille asti sitten. Devaltin akku laitettuna navoista johdolla itse laitteeseen kiinni. Yritämme näin sitä. Ainakin jos tuonne johtojen päähän laittaa, niin sähkö ainakin tulee siihen asti. Ja katsotaan tonne.
Miten se kiertää? Sinne tulisi jotain. Sinnekin tulisi. Sieltä loppuu sähkö, kun painaa kiinni. Se nastaa, se menee tonne. Sinne tulisi sähkö. Sinänsä erikoista, että sähkö tulee hiilille asti ilman, että liipasinta painaa. Vastaavasti kun liipasinta painaa, niin silloin sähkön tulo loppuu. Mutta myös jos sinne menisi oikein virallisesti sitä sähköä, niin sehän pitäisi käydä nytten sitten. Tutkitaan vähän tuota katkaisijaa tosta. Siinä on ainakin tuommoinen tasasuuntaus diodi varmaankin sitten, koska siinä on tai sitten kondensaattori. Otetaan vähän tuota vastusmittausta välillä käyttöön. Jaha, syy löytyy. Ainakin yksi syy. Taas vähän kameraa lähemmäs. Noin, tutkisin misäs kohtaa tossa. Ja tommonen vika siellä, että toi plussajohdin on kokonaan irronnut tuolta akkuliittimen päästä. Näytin siitä kuvakulmasta vähän paremmin.
adapteri pois välistä. Eli tosiaan tutkisin plussajohtimen liitistä tai johtoa ja samalla huomaan, että sehän on käytännössä irti. Onkin irti tuolta ja katsotaan, mä kolvaan sen tohon kiinni. Nyt täytyy vaan katsoa, että miten riittääkö mulla sähkö tossa kolvissa, että se lämpee riittävästi ja katsotaan sitten sen jälkeen mitä tapahtuu. Tuliko tää näinkin pienellä korjauksella kuntoon sitten. Noin, mä kaivelen vähän kolvia tinaa, niin katsotaan miten meidän käy. Noin, kolvaustyö suoritettu. Pistin tommosen kunnon kaku. Ja nyt pitäisi joka puolelta olla sulanut hyvin kiinni toi tina tohon. Se ei ainakaan ei liity siitä enää mihinkään. Mä pistän seuraavaksi tuon akku siihen kiinni, katsotaan mitä meidän kävi, että tuliko se tällä kuntoon. Ei ollut pelkästään nyt johdon kolvauksesta kiinni tää homma. Ja nyt vähän tuntuu siltä, että se on tuossa elektroniikassa on myös vika. Että jos mä laitan akkukytkennän tänne ja vaikka painaa katkaisijaa, niin kone ei käynnisty. No nyt kun mulla on ohitettu toi rakenne ja mä istun tuonne plussaan, niin kone silloin käynnistyy. Kylläkin siinä mielessä vähän ihmeellistä, että katkaisijaa vaikka ei paina, niin siitä huolimatta kone sitten lähtee käyntiin. Ja katsotaan miten tämä asia muuttuu, jos voin nyt demonstroida sen asian, että mä laitan tämän tonne akun tilalle tämän kytkennän. Ja nyt ei tosiaan ei kone ei käynnisty ja vaikka painaa liipasinta, niin ei tapahdu mitään. Eli näyttää vähän yhdistelmä sellaiselta, että mä luulen, että tähän tulee tää kaikki vähintään tuohon katkaisijalle saakka todennäköistä, niin on se, että se tulee niinku yhtenä pakettina. Mutta mä menen selvittämään miten ja mistä ja mitä siihen saa. Ja palaillaan sitten taas sen jälkeen asiaan, kun on uutta kerrottavaa. Joo, mä sain vihdoin ja viimein varaosan alkuperäinen Bossin tuote tuli oli aika hankala löytää ylipäätänsä osaa. Mutta pitkän etsinnän jälkeen sellainen löytyi ja on nyt saatu onnellisesti perille tähän ja siinä kävi just niin kuin mä vähän siinä jo aiemmin epäilinkin, niin se on koko tää NS-elektroniikka, minkä tähän sai. Katkaisija näytti olevan omalla varaosanumerolla sekä sitten tää akkuliitin tai akkukytkentä osa, mutta muuten, vaikka nekin on kolvattuja osia toi katkaisija sekä toi akkuliitin, niin
varaosaruot näytti, että ne saisi erikseen, ja niillä oli erilliset varausanumerot olemassa, mutta näitä osin nyt sitten, mitä tähän korjaukseen vaadittiin, niin ei nyt sitten ollut muuta tuotetta saatavilla kuin tämä kokonaisuus. Ja Orakoneen vastaavan näköistä tuotetta löytyy useammastakin paikasta, olisi saanut ihan edullisestikin, mutta en uskaltanut lähteä hankkimaan sitä pelkästään sen takia, että se on ulkoisesti samannäköinen, että mikä se sopivuus sit olisi todellisuudessa ollut, koska niillä oli kuitenkin eri varausanumero, niin joku ero niistä täytyisi, tai siis siinä kohtaa sitten on. Mutta mä otan tosta vähän työkaluja ja aletaan vaihtamaan tämä osa tuonne kiinni. Noin näyttää hiilisillan tai hiilien kiinnitteet, niin ne on ihan nämä tuommoisella torksikantaisella ruuvilla tuolla kiinni, että ne on yksinkertainen siitä ottaa ja napata irti. Tietty hiilet sitten saadaan vaihtaa tohon. Noin, se saatiin sieltä pois ja katsotaan mitä sitten noin saadaan irti. Tuommoinen pieni kellojousi, mikä pitää painetta ton hiilen päässä. Sen saa kannattua tuosta yksinkertaisesti ruuvimeissellä vähän sivuun. Noin. Ja sitten sen jälkeen sen saa tosta otettua pois. Pienen esitejännityksen se vaatii, kun sen laittaa tonne paikalle. Katsotaan, miten se saadaan onnistumaan. Usein on aika voimalla ilmaan kyllä. Ruumiin se on hammainen viikki, hammainen liian hammainen viikki, on aika apuun tähän käyttöön. Suunnilleen mitään joku on 7. Onko mä kannan suunnalla luokka? Siinä oli puheessa. Se jännitys mitä silloin, niin arvitaan. Haastat on vähän enemmän aikaa kuin tässä hommassa. Jos ei ole liikaa että voisi tehdä ilman hanskoista lajitti. On sitä hanskat tuolla. Ehkä nyt liian hanskat aika vaihtaa ilman hanskat, ei enää ole avulla tässä hommassa.
Noin. Heti Autto otti hanskat kädet pois. Noin, sitten me taas laittaa takaisin kiinni ja päästään sitten testailemaan, tuliko tämä korjaus kuntoon. Tässä kohtaa on hyvä tietty käydä katsomassa toi liuturengas, mitä vasten hiili tuolla pyörii. Itse asiassa tässä on tosi hyvä kuntoinen toi. Aika monesti se kuluu tommoselle uun muotoiselle toi pinta mitä mihin toi hiili nojaa vasten. Toinen mikä on hyvä testata, niin laagerista ei tule mitään ylimääräistä ääntä eikä sieltä näytä tulevan, että se on sen puoleen ihan hyvässä kunnossa. Noin, mä rakentelen tosta sen mun akkutesterin tähän kiinni ja katsotaan sitten miten meidän korjauksen kanssa kävi. Palataan kohta asiaan. Noin, multa löytyi kaverilta tähän koneeseen akku. Mä kävin sitä tänään hänen luonaan testaamassa ja kone toimii. Ja tein sitä videonkin, mutta nyt tällä hetkellä sitä videoa ei löydy mistään. Ja valitettavasti nyt sitten tällainen tilanne, ettei nyt pysty videolla todistelemaan, että asia tuli kuntoon. Se akkutesti, mitä mä tein, niin nyt sitten ei voinut ihan täysin luottaa siihen, että sekään oli nyt täysin toimiva testi, kun mä sitä Dewaltin akkuunilla johdolla tähän laitoin kiinni. Ja täällähän on tosiaan neljä nastaa tuolla akussa. Tuossa on toi vanha osa ja tuossa näkyy, eli siellä on selkeästi ilmoitettu plussa sekä miinus, mitä mä käytin. Noista kahdesta muusta nastasta sieltä tuosta toi nasta näyttää olevan musta johto, eli ilmeisesti jotain miinusta myös. Ja tuolta sitten lähtee tommonen, taas miten mä saisin näytettyä se. Eli siellä lähtee sitten toi sininen johto ja toi punaisen johdon nyt ihan varmuutta. Enpäs osaa tällä hetkellä sanoa. Onpas lasti vähäksi kamera. Joo, eli punainen johto menee tonne plussajohtoon. Se, mitä toi sininen johto nyt sitten NS:in akussa on, niin en osaa sanoa, mutta se menee tuohon piirilevyyn ja oletettavasti relettä nyt jollain tavalla sitten ohjaa. Ja sitä nyt sitten en tiedä, miten mä olisin pystynyt vastaavaa johtoa ottaa tuosta Dewaltin akusta käyttöön, että olisiko tätä pystynyt sillä tavalla vähän paremmin testaamaan tätä niin kuin laitteeseen kuulumattomalla akulla. Mutta joka tapauksessa kone toimii tällä hetkellä ja kone, kenet se on tullut tähän korjattavaksi, niin sanoi, että se ei toimi. Niin nyt ollaan ihan täysin niiden kaksien sanojen luottamuksessa ja mä palautan koneen takaisin omistajalleen ja me nähdään taas seuraavien videoiden parissa, niin
Kiitos kun tulit katsomaan tätä videoa ja ilman muuta tykkää ja mä katson noita mun aiempia videoja, mitä löytyy sieltä meikäläisen linkin tai kuvakkeen alta keltainen talli niin nähdään taas hei. Moikka!